Joo, Olli-Pekka Ojala. Mennään alussa kahden viikon päähän HJK:hon. Tappio 0-2. Onko lopputulos pureskeltu joukkueen kesken? Joo, kyllä me viimeisetkin asiat siitä käytiin tällä viikolla, kun porukka saatiin maajoukkueelta takaisin. Ja ollaan se peli käyty läpi, otettu sitten niitä hyviä asioita mukaan ja niitä parannettavia asioita harjoiteltu ja käyty sitten läpi. Ja se on siltä osin niin kuin voidaan keskittyä pelkästään nyt tähän seuraavaan peliin. Niin, hyvä, jatketaanpa. Elikkä teillä on aamutreenit ohi, porukka on suihkussa ja kohta syömässä ja sitten starttaatte Ahvenanmaalle ja huomenna vastassa Oland United. Onko joukkue terve? Sanotaanko näin, että jotakin muutoksia tehdään siihen HJK-peliin ajatellen, että osa pelaajista on ollut kovalla kuormituksella tuossa maajoukkueen mukana ja muutama kysymysmerkki on vielä, että on pientä flunssaa ollut. Että ei voi sanoa, että on niin kuin täysin terve, että kysymysmerkkejä on, mutta ennen kaikkea totta kai saadaan hyvää joukkoa jalkeelle. Siitä ei ole epäilystäkin. No, muutama kommentti vastustajasta. Onko sulla tietoa, minkälainen vastustaja tulee? No, mä oon yhden pelin nähnyt ja sit voin sanoa, että ainakin kaksi vahvaa hyökkäyspään pelaajaa löytyy. Ja muuten oli mun mielestä siellä asioita, mitkä sopii kyllä meille, mihin me pystytään iskemään. Et niistä nyt ei sen enempää tässä, mutta ne on joukkueelle tehty aika selväksi ja ollaan kyllä valmiita huomiseen peliin. Ottelu huomenna illalla Eckerö hallissa, onko siinä jotain erikoista? No ei mun mielestä, me pelattiin vähän aikaa sitten kumminkin PK Helsinki vasta se Kapin pelikin hallissa ja ei se aiheuttanut meille silloin ongelmia, enkä mä usko, että aiheuttaa nyttenkään. Että mun mielestä sillä ei ole merkitystä tossa. Joo, no niin, ei muuta kuin tsemppiä ottelu. Kiitos.